Remo täällä on jälleen joka viikkoisen Hutin statsipaketin aika viikon joukkueen muodossa, jossa esitellään nyt tästä päivästä, joka on 29. lokakuuta 2015, siitä päivästä ja kuudesta sitä edeltäneestä päivästä NHL 16 Huttiin tulleet uudet erikoiskorttiversiot. Ja niitä tuli yhteensä 49 kappaletta viimeisen 7 päivän aikana, keskimäärin 7 per päivä, eli toisin sanoen 29 muuta niiden 7 päivän aikana, eli on sekin aika paljon, se on niinku keskimäärältä yli 4 kuitenkin, mutta tämä on viikonjoukkueen 44, tai toisin sanoen 7. viikonjoukkue järjestyksessään. Ja katsotaan nyt vähän tarkemmin, että ketäs tähän tiimiin nyt onkaan päässyt eksymään. Max Pacioretty, James Neal, Michael Camilleri, Quinton Howden, David Backes, JT Miller, Damien Fleury, Joel Lundqvist, Per Arlbrand, Jesse Gabriel, Anthony Richard ja Kevin LeBanche, John Carlson, PK Subban, David Savard, Radko Gudas, Derek Pyliot, Ilkka Heikkinen ja maalivahteina Devan Dubnik ja Joe Canada. Okei. Okay. Aha, meiltä hävisi taas täältä kakkosketju ihan täysin, missä siis olivat juuri äsken Howden, JT Miller ja Backes. Backes olisi niinku, no se oli varmaan joku puolustava ketju sitten, koska tää oli joku se hyökkävä ketju. Se on niinku sama juttu kuin viime vuonna, mutta onneksi niille ei nyt ole niitä puolustavampään plusseja, koska ne nyt oli ihan hyödyttömiä kortteja kaiken kaikkiaan, mutta tuossa on siis kaavoitus. 49 korttia yhteensä. 20 livee 11 ottelun tähtipelaajakorttia vain 7. Hokipats Cancer ja vielä seuraava viikon joukkueeseen varmaan tulee pari, mitkä ehtii tässä viimeisen muutaman päivän aikana tästä lokakuusta sitten iskeytyäkään. Sitten merkkipaluja myös 7 ja perus junior flashbackit sitten, mitä tulee aina siinä perjantaina. Yhteensä 49 ja tämän viikon joukkueen kaavoitus näyttää tältä joukkueen mukaan. Ja siellä on nyt liigan vaihdoksia Howdenilla ja Derek Pouliotilla. Katsotaas täältä. PK Subbanis toinen erikoiskorttiversio. No on NHL-pelaajana merkitty nyt kaikille pisteet. Se on ihan jees, eli ne on kaikki aika semmosia jossain vaiheessa niin kuin ihan kelvollisiakin. Mutta prosentit on nyt täällä jälleen ratkaisevassa roolissa. Ja kun katsotaan, niin ainoa eliittiluokan kortti on just toi PK Subban. Ja muut sitten, mitä sitten seuraa sitä, on John Carlsoni 8%, Pacioretty 10%, Kammaleri 12% ja Savard 13%, ja sen jälkeen sitten en lähtisi enää maksamaan oikeastaan noista Backesistä ja sitten James Nealista oikein yhtään mitään. Ja muut on sitten peruspullamössö kökköä kaiken kaikkiaan, joista ei tietenkään kannata maksaa yhtään mitään, mutta siinä on pisteet merkitty noille Millerille, Gurasille ja Pouliotille. Pouliot kun on syöpäläinen muuten, kuten tuutte sitten statsista näkemään. Mutta, siinä oikeastaan pääpiirteitä nyt analysoi viikon joukkuetta. Sitten näkyy noita boosteja tuolla, siellä on Damien Fleurylla +5, koska se piti päästä siihen 75. Ja muuten sitten oikein, niin vaan kato yksi yli 90 täältä. Ja sitten maalivahti Dubnik tietysti aika pitkä, mutta sitten tulee oletettavasti muitakin versioita. Ja maalivahdit on pullamössöä, niin en sitten itse alkaa spekuloimaan yhtään enempää näillä jutuilla. Jotenka siirrytään katsomaan, mitä muita kortteja, niin 29 muuta kortteja, mitä tuli. Ja ne olivat Cam Ward, Mark Stride, sitten nämä junnut, nämä oli sitten ihan tämmönen abstrakti teema tällä viikolla. Jotain ihan neljä sekalaista äijää, jotka vaan voitti mestaruuden edeltäneellä kaudella, kun lähti sitten NHL, niin jossain liigassa. Jussi Jokinen Kärpis 2005, Joel Lundqvist Frölunnas 2005, Seidenberg muuten, mä en tätä niin kuin enää muista, että kun se enää NHL 2004 ollut, niin se oli kai sitten sitä edeltäneellä kaudella, eli olisiko ollut sitten 2002 Mannheimissa, nyt oli villi veikkaus. Ja sitten tämä Tobias Enström myöskin tuossa, nyt pitää taas heittää veikkaus, olisiko 2007 muudussa, nyt taas meni varmaan ihan pieleen, mutta ne siis siinä ja kaikki on ihan huonoja. Sitten Klingberg HFC, Nash 700 pistet, Neil 900 peliä pelattu, Carter, Seabrook, Ellis, Henrik Sedin, Chara, Stolli, mitäköhän se Legacy, se ei varmaan olisi tullut tuota Stollia, Quickie, Heyman, Giordano, Kuznetsov, Markov, Pötker, Stafford, Kemppainen, Halak, Zaus, Crawford, Hayes, Campbell ja Iginlaa. Ja siinä se aika lailla, aika hirveästi noita kyllä tuli. Katsotaan se ensimmäisenä täältä näitten
ottelun tähtipelakorttien kaotusta, eli siinä on HFC ja sitten potkit eriteltynä värinässä perusteella. Ja tietysti kun nämä oli näitä muita, niin tietysti nämä nyt on pikkasen parempiakin, tai no en mä nyt tiedä. Näitä oli vaan se päivän paketeissa, mutta on täällä kyllä aika järkyttävää kamaa nyt kun katsellaan noita prosenttejakin tossa. Siellä on, ei kukaan niin kuin jää täysin ilman pisteitä, paitsi Kemppainen, koska se on ihan huono. Mut muuten, potkeissa ihan eliittiä. Siellä on 4% Carter, Hedman ja Kuznetsov. Miettikää sen Kuznetsovin. Kattokaa se Kuznetsovin kokonaisuutta ja miettikää sitten, että kannattaisiko ostaa jo pikkuhiljaa. 5. Ryan Ellis myöskin kokonaisuus, vain 88. Okei, on se nyt aika paljon pakille kuitenkin. Ja sit 6% Seabrook, 7. Giordano. Ne on kaikki siis ihan eliitteet. Oikeastaan ei tää niinku mitään muuta sit jää kuin Campbell, josta en kyllä menisi maksamaan. Enkä kyllä Markkovistakaan menisi kyllä maksaa, mutta muista kyllä menisi maksaa, jos olisi rahaa ja jos päivittäisi joukkuetta aktiivisesti. Sitten tuolla muissa HFC-korteissa, niin ne ei nyt ollut niin hyviä kuitenkaan. Klingberg, kokonaisuus vaan 87, kannatan. Samoin Pötker, kannatan. Heissi, se on kyllä semmoinen biisti. Sitten on tullut jo, kattokaa nyt, toiset erikoiskorttiversiot noin monesta jo. Ja Heissi on yksi niistä, jotka sen biistiydensä takia nyt saa noin kovatkin ranking-pisteet. Ja sitten tommonen Staffordi, tommonen heikko. Mutta sitten oli ne muutkin vielä siihen päälle. Nämä nyt jää tohon ja te pystytte kelailemaan niitä muutenkin sieltä. Merkkipahlut ja nämä junnukortit. Sieltä huomataan nyt, käydään noin junnukortit nyt saman tien läpi. Elikkä Seidenberg, huonoin kaikista kenttäpelaajista. Enströmi, 411 pistettä, jokin 414, eli kaikki aivan hyödyttämiä. Semmonen ränkin kokonaisuus siellä 57 jokiselle, että joo, ja siinä on suluissa huutin ulkopuoliset kokonaisuudet, kaikki jotain semmoista melkein 80, ja Lundqvist nyt on kääpiö maalivahti muutenkin, niin en mä nyt ihme juttu, paljon montakohan 100 tonnia se Lundqvist nyt kuitenkin maksaa, vaikka sille ei tee yhtään mitään. Mutta nämä merkkipalut oli ihan jänskiä täällä, siellä on ihan eliitti Zaus 3%. Sitten Nash ja Zara, nekin kannattaa kyllä. Mutta tässä vaiheessa niin kun miettii, että päivittää joukkuetta koko ajan, niin en mä nyt tiedä sitten. Selini sitten oli tommonen, että ei kyllä kannata todellakaan kokonaisuus noin kova 88. Mutta sitten olisi Tolli on mielenkiintoinen, tehän muistatte, se saa ihan hyvät pisteetkin vielä ja se on nopea äijä. Niin, no ei sillä ketteryyttä kai tullut, mutta nopeutta kyllä. Ja 85 aloitukset, Raitin äijä. Aika hyödyllinenkin itse asiassa, mutta en tiedä, onko se silti se merkkipalu, se 13 tonnin arvoinen nyt sinänsä. Ei se kyllä sitä ole, kuten tuosta näkyy, että sille ei ole mitään prosentteja on merkitty siihen ikinä sitten taas, niin odotelkaa niitä seuraavia merkkipaluja, ja sitten paranee pikkuhiljaa. Tässä vaiheessa vuotta niin vetäisin vaan näitä näillä syöpäläisillä yhä. Katsellaan sitten, Movemberin jälkeen voisi päivittää, viikon totyn jälkeen voisi päivittää, tai sitten joulun jälkeen. Tämä on tämmöisiä pikkujuttuja, detaljeja. Mutta siinä se aika lailla, tuolla noita junnupelaajalle merkitty toi SSN-pelaaja, että ne oli hopeakortteja nyt tällä viikolla, niitä saisi sitten hopeapaketeista. Ja oikeastaan tässä on mun tää kokonaisintro, info kokonaisuudessaan, ja ei näitä sitten jäädä edempää kattelemaan tänne. Seuraavalla viikolla sitten uudet kujet täällä viikon joukkueessa. Se on kyllä ihme juttu, miten tää on niin kultti homma, mutta erikoiskorttiversiot kiinnostaa, koska mun nyt täytyy kertoa teille vielä vakuuttaa näistä mun pisteistä, että tiedän, että moni epäilee niitä, mutta silti. Tiedättekö te, jos pitää itse tunnustaa niin kuin itteni pelaajana, niin kuin jos mennään tuonne versukseen, niin miksi tietyt pelaajat pärjää hutissa, mutta ei sitten versuksessa, vaikka olisi esimerkiksi hutissa niin kuin yhtä paljon rahaa kuin muilla, tai no näin ole. Niin se johtuu siitä, että kun hutissa on se mahdollisuus organisoida oma joukkueensa, ja jos sen organisoinnin osaa todella hyvin, niin sillä pystyy ottamaan sen taitotason kiinni, mikä versuspelaajilla, hyvillä versuspelaajilla on niinku siinä niinku edessänsä. Niin sen takia nämä jutut on hyvä ymmärtää. Kätisyydet, aloitukset, semmoiset pienet detaljiasiat, pistää samankuntoisia äijiä samaan kenttään, välttää huonon kurinalaisuuden pelaaja ja sitten miettien loput ihan vaan mun ranking-pisteiden pohjalta, jotka on laadittu niin semmosella just sillä standardimaisuudella, että siinä niitä kun katsoo, niin pystyy organisoimaan helposti ne joukkueet. Tosin pitää sitten tietää ne pelaajien kunnot ja aloitukset hutin ulkopuolelta sit alkuperäisestä rosterikokoonpanosta, aivan näin. Mut ei se sen monimutkaisempaa oo. Kun nämä lainalaisuudet ottaa huomioon,
niin yhtäkkiä sitä huomaa, että vaikka olisi taitotaso mitä onkin, niin kun ne pelaajat vaan yhtäkkiä alkaa pelaamaan paremmin. Siis vaikka tuolla on se kemiamerkintä, vaikka se olisi 100/100, ei se silti tarkoita vielä mitään, jos ne pelaajat on epäjärjestyksessä siellä hyödyllisyyden mukaan. Tää on ihan vaan vinkki. Siis sitä mä nyt oon tässä tehnyt, että ei mulla muuta. Joo. Aina pitää näihin viikon jengiin lisätä tämmönen pieni saara. Nyt mennään kattelemaan niistä statseja. Merkkipaaluja, Deno Chara 91 täällä. Lämmäri voi on uudestaan 95 siellä, mutta tää varmaan maksaa ihan hirveästi. No entäs sitten tää, Davis 95. Mä nyt kattelin tossa, että mitä se LPS, tai siis kuulin, että se LPS oli 1,7 miljoonaa. Jotkut turpat tähän aikaan vuodesta semmosiakin ostelee nähtävästi siis. Oisko ikinä taas routtu Milestone-ennätykseen tai jotain? No, heti tässä niinku lokakuussa heti alkaa nämä merkkipaalut tipahtele, niin joo, siltä näyttää. Se on taas semmonen kausi Nashillä, kun siitä ei saadakaan kuin näitä merkkipaaluja irti. Ha! Ha! Stolkat on 86 täällä näin, ja kattokaa 91 nopeus, se on perhana, kunto vaan 80, no sitä mä en edes muistanut, että se oli noin huono, oho. Chris Neal 84, vain 94 taklaaminen. Vain, kyllä se siitä paranee. Enemmänkin merkkipaaluja odotettavissa. Se on jännä juttu, kun miettii viime vuosia, että just nämä samat äijät, mitkä saa näitä merkkipaaluja niin koko ajan vuodesta toiseen. Just nämä vanhat äijät, Serini taas, mutta paljon se sai viime vuonna. Kyllä näitä tulee. Giordano 91 täällä näin, pakin tontil, 8 nopeus, loistavaa kerta kaikkiaan. Pätankohan toi sitten maksaa. Maalivahdin pulla myös 90 Crawfordi. Näettekö te siitä spesiaalivideosta, että mä muuten oon oppinut tekemään legendakortteja maalivahdeille? Mitäs tuleman saattaa pitää? Miettikää nyt Seabrook hutis 88, huti ulkopuolelle 92. Tää alkaa niinku näyttää samanlaisia elkeitä kuin viime vuonnakin. Kivan tasaisia, monta semmoista tasalukua. Campbell 85. Pieni, heikko puolustaja. 36 vuotta, joka menetti nopeuttaan tälle vuodelle sen verran, että se ei niinku ollut sen peruskortti, niinku, se oli ihan hävyttävän huono. Mutta sillä on pari semmoista juttua, mitkä silti on sille ominaisia ja tekee sitä hyvän. 90 kunto ja 95 kuorilaisuus. Ne on puolustajille aika arvokkaita seikkoja. Potki Quickki 95. Parannusta myöhemmin seuraavissa viikon joukkojen videoissa aivan varmasti. Carterilta vuoden ensimmäinen 91. Hutin ulkopuolella kaiken kaikkiaan ihan täys beast, juu. Markov 89, tää on semmonen jännä pakki, että joka vuosi saa niinku hyviä erikoiskorttiversioita, hyviä kokonaisuuksia, mutta silti mä en niinku ikinä ajattele, että tää on niinku jotenkin hullu, koska se on hyökkäävä pakki, joka on hidas. Mä en aina ikinä tajunnut sitä, että mikä siinä on oikein logiikka. Minuutitkin on semmosia, että vaan 85 kuntokin myöskin on vähän ihmetyttänyt. Okei, nyt joku menee kattoon niitä peliaikatilastoja ja sanoo sen, että neikä, eipä se oo. Ellis 90, no tää on niinku Campbellin tyyppinen pakki, mutta tää niinku on vasta niinku nousemassa 12 vuotta nuorempia. Näyttää jo pikkuhiljaa semmoiselta ihan eliitiltä niinku hyökkäävän pakkin osalta. Kova vuosi tulossa. Jos tästä tulee Movemberi, niin suosittelen hankkimaan. Tai sit se on kuin Brody viime vuodelta, mutta 90 straitti, siitäkin tuli potki. Ja se on ihan jänskä myöskin, tämmönen hyökkäävä pakki. Muuten pakit sai todella paljon näitä ottanut tähtipelaajakorttia. Saattaa tehdä yhden viikon ennätyksen pakeissa niin kuin ottanut tähtipelaajakorttia osalta helposti. Koko Hutin historian osalta. Kai se Hedmanin voi lukea myöskin ihan puolustajaksi, mutta semmoisessa biistipakiksi. 92 kokonaisuus hidas, joo, mutta se on aina se, silloin aina ne biistin elkeet. Ihan mitä tahansa se tekeekin. Kuznetsov on alkuhutin kuuma syöpäläinen. Potki ja tämän nopeus on 94. Ja sillä on ihan järkyttävät offensiiviset statsit. Pistäkää tää oikeeseen laitaan ja dominoikaa sillä Hutin tantereilla. Siirrytään HFC-kortteja, joita tuli 7. Pötker on niistä joukkuejärjestyksessään ensimmäinen. 90, 94 nopeus. Joo, nyt jos se ei loukkaantuisi niin kuin viime vuonna, niin saattaisi tulla jopa loistava kortti sitten loppuvuodesta liittyen, ja 80 kunto on aika brutaali kuitenkin toisaalta. Siis tää heissi on niin beast. 89 kokonaisuus, 88 nopeus 2-metrisellä äijällä, ja voimakkuus yhden pykälän kovempi kuin lämärin voima. Siis tää saattaa ihan hyvin olla tällä hetkellä koko Hutin kovin lämäri. Ehkä sieltä saa olla vähän kovempi. Ward 89, sieltä tuli HFC, se monen kummallinen HFC, minkä statsien keskiarvo oli jotain päälle 86,4, että
Mä olettaisin, että Klingberg kuuluu näihin vähän halvempiin erikoiskorttiversioihin. HFC 89 kokonaisuus. 81 kunto on ainoa semmonen tekijä, mikä vähän arveluttaa, mutta muutenhan tää on ihan raitin pakkina, niinku ihan täys beast myöskin. Mutta puolustavat pakit on aika harvassa, mutta ei sillä kemialla mitään tee, kunhan on kätisyydet kunnossa. Itse en oo mitään eroa huomannut. Halakki 99, jos joku mulle semmosen täsmällisen ja uskottavan määritelmän Hutin kemiasta antaa, niin saa kyllä Doremi keksejä taas vaihteeksi, mutta kun siinä on semmonen juttu, että kun vaan laittaa ne kätisyydet kuntoon ja aloittajat kohdalle ja samankuntoiset äijät samoihin ketjuihin, niin siinä on teille sitä perhanan kemiaa. Alak pullamössö. Mä mietin tämän Staffordin kanssa, että pitäisikö nyt sille kuitenkin katsoa se nopeus plus kokonaisuus. Oho, sehän saikin hullut pisteitä, pääsi jopa top 24%. Joo, mut en mä tiedä kuinka monta kymmentä tonnia tän kuitenkin maksaa. Ei tää voi mitään maksaa, tää on ihan nimetön äijä, massanen. Siis koska mulla on kaikki kokoelma joukkueessa, niin Kemppainen on täällä kärpissä. Se on 7-4, se on 8-5 nopeus, ei muuta oikein kerrottavaa. Sitten vois kertoa Savardista. Hutin Hutliven kokonaisuus on 8-5 ja täällä se onkin 90. Panee taas vaihteeksi miettimään, että milläköhän perusteella ne on ne pakkien kokonaisuudet sinne säädetty. Ehkä kun Savard oli huono viime vuonna, niin oletetaan, että se on huono sitten tänäkin vuonna. Ja siksi EA laski niitä, vaikka Shane Malloyn mielestä oli 8-7 Hutin ulkopuolella, niin ne laski se peräti 8-3. Järkyttävää toimintaa. Dubnik on 89, paranee ajan mittaan, olen sitä mieltä kylläkin. Movemberi voisi olla aika jänskä myöskin. Syvään Tarsenkon ohella toinen tämmönen tosi niinku kova äijä, jolta jo toinen erikoiskorttiversio. Sehän vaikuttaa sit siihen, että aika nopeasti ollaan pisteiden muodossa siellä pikkuhiljaa siellä ihan kärkisijoilla unelmajoukkojen materiaalia. PK Subbanin Hutlive, joka on paketeissa koko viikon, mutta tulee silti maksamaan satoja tonneja, joten mitä jos vaan unohdetaan koko juttu. Pääsioretti on 90, että näette ne pisteet, ne oli jos jonkunlaiset, mutta ihan vaan tosta kokonaisuudesta, niin kuin, se on Hutis 89. Ja mä sanoin jo täältä, että Michael Kammalerin kokonaisuus on 90, se Hutlive, mikä tulee kohta. Niin on sama kokonaisuus ulkopuolella. Hutissa 86 versus 89. Mietipä sitä hintaeroa siinä vaiheessa. James Neal 89. Hidas ja kallis. Onhan sillä ihan jees vedot ja tälleen. Mutta itse kyllä ostaisin mieluummin jotain ihan muuta. Ja tässä se on 90, niin kuin sanoin. Kattokaa noita offensiivisia statseja. Muistakaa, että mun pisteisiin siis oli laskettu toi pituus. Että se oli vähennetty siitä. Ja Kammaleiri sai -4 pituudesta ranking-pisteitä. Ja se silti on tyyli parempi kuin, en mä tiedä, jotkut tietyt äijät, mitkä maksaa niinku yli, sanotaanko 100 tonnia Hutissa, että joo, mitä jos menisitte vaan hankkimaan tää sinne oikeeseen laitaan, tai sit voi tätä peruuttaa myöskin ihan sentteriosastolla, mutta ei siellä kyllä pahemmin sido, en ainakaan usko, tai no, ei se ehkä se pituus siihen nyt niinkään vaikuta, eikö se ollut se voimakkuus, mikä just vaikutti siihen, että kuin hyvin sitoo niitä aloituksia, mutta tää on nyt semmonen abstrakti asia, että menkää itse mittaamaan ja tuokaa mulle mittaustulokset, niin voitte todeta, että olette saaneet, mitä mä nyt sanoisin sen, NR-tieteiden lisensiaatin. Jos miettikää nyt oikeesti Miller 85 tässä, mutta siis miettikää, jos oikeesti olisi maailmassa joku NR-tieteiden lisensiaatti. Voisin ehkä niinku, mä olisin kyllä varmaan ensimmäinen, joka sen olisi ikinä silloin suorittanut. Missä se voi suorittaa? Antakaa perhana väittelyn aihe tänne, niin minähän menen ja väittelen itseni NR-tieteen tohtoriksi tästä vielä ihan piakkoin. Kudas 86, mutta mun pitää jatkaa näistä väittelyistä vielä, että tänään oli äidinkielen tunnilla oli kyllä väittelyt ja siinä oli arvottu ne aiheet. Ja ne ryhmätkin oli enemmän tai vähemmän arvottu, että siellä oli niinku 2v2. Ja tuli semmonen nakki, että mun piti niinku hamppulain puolesta väitellä. Niinku että tulisi niinku hamppulailliseksi Suomessa. Ja sit nollista vastaan, niin perhana voitin sen väittely, vaikka kuten voitte arvata, niin kattokaas miten syöpäläinen tää puljotti on. 91 nopeus tommosella pakilla AHL Hutlivellä, jonka pikamyyntihinta on varmaan ihan, tän saa niinku tosi halvalla. Liittäkää se teidän syöpäläisjengiin. Pinko on ainakin ihan kivasti. Pitäkää ehkä kolmas pakkipäissä, kun kunto on noin huono. Päkkes 91. Samat sanat kuin Niilistä. Tosin voi käyttää sentterinä, koska mä luulen, että tää se vasta niinku sitookin. Joo.
Lindrasin tasoista sitomista oletettavissa. Karus on 91. Tähän oli, mä muokkasin tätä, niin pistin yhden pykälän nopeutta lisää, nousi heti 90 kokonaisuutin ulkopuolelle. Eli Carson olisi niinku ollut hilkulla olla peräti 90 puolustajan tontilla niinku huutin ulkopuolelle legit. Siis ihan hintaa vaan tarkoitin, että ei nyt ehkä niin kannattaisi, mutta todellakin kyllä prosentit tällehän puhuu puolestaan on siinä kasissa, mutta harvalla on sitä rahaa. Quinton Howden, 80. Täällä on kyllä jotenkin semmoinen jänskä nimi tällä äijällä. Kanadastahan tulee näitä kaikki ihmennimisiä äijä, ja sitten vaan Jenkeissä on kaikki vaan Johnsoneita ja Smittejä ja tämmösiä, mutta Kanadasta tulee jotain Quinton Howden. Oi, on toi kyllä, kuulostaa kyllä yksi kuuleimmista nimeistä koko NRissä. Joe Canada, 68. Hei, täällä on tasaisuus kakkonen. Jesse Gabriel, 62, tästä lähtee. LaBans, 65. Richard, 64. Tän takia muuten siellä oli selostusnimi Richard siellä. Mä luulin, että ne oli tekemässä Maurice Rocket Richardin, mutta sit mä huomasin, että siellä on myös Belovo ja Morenzin selostusnimet. Sit mä olin vähän silleen, että what? Lundqvist, 74. Heikkinen, 73. 86 nopeus, 88 lämärivoima. Fleury, 66. Ja Arbrand. Käpio, joka on 78. Ja se oli siinä. Mä en ole tuulaa ajan aikaa, kato kun mä höpöttelin tossa siinä välissä, kun mä vaan näytin niitä pelaajia ihan sen verran jostain jänskistä jutusta, niin mä en tuulaa ajan aikaa enempää, vaan päätän pääs lopettaa videon tähän. Kiitos näkemiin. Tää oli viikon joukkue 44. Viikon joukkueesta viikolle 44, viikon joukkueesta 7 ja 7 päivän kuluttua katsotaan uudestaan, että mitäs kaikkea huutissa oli tapahtunut ja keihin teidän kannattaa virtuaalirahoja alkaa sitten tuhlaamaan. Ja muutenkin, tai sitten haluttavan kuunnella mun statsiöpötyksiä. Niitäkin ihmisiä muuten on. Muuten. Sain siitä kommentin muuten tuossa vähän aikaa sitten. Käsittämätöntä, mutta totta. Itseironia on myöskin semmonen mun osaamisala. Jotenka se siitä.